Osuma! Näin, se oli se piha. Niin aina. Ai nimeskin tähän on vielä aika. Se on selässä, selässä. Ei kun se on tuolla. Se on ulko. Joo joo. Tuo on mennyt keltaan, niin on helvetin kauka. Hei, noi keilot on rajaa tossa pihalla! Ei kyllä sä olet Oskari ihan oikeassa paikassa, mutta tää kaveri, ketä on tuo kaukan, niin... Mistä sulla on se valo? Ykkösen takaa siellä pihalla yks! Osuma! Siellä oli siellä navesuojan takan tuolla yksi. Yksi pois! Toinen pois! Yksi pois. Yksi pois. Punainen! Punainen, punainen. Jes, hyvä. Lippu haltuu vaan sitten. Punainen! Lippu punainen! Punainen, punainen. No, joo, no, katso sä sitä, niin... No, katso tää. Okei, täällä on äijä, joo, hyvä, hyvä. Mä en katso tuota pihaa, mä en katso tuota pihaa tuolla takaa. Mä en katso tuota pihaa tuolla takaa. Punainen! Punainen, punainen. Tossa. Tossa on kaks jävää. Suora edessä äsken oli. Niin, tuolla ulkoa. Joo, joo. Sitä toista kautta. Joo. Nyt täällä on niinku... Tota, peli loppuu. Hei. Mä oon
Onko sulla kaulaa vai? Onko sulla kaulaa? Ei mä laulaa, niin kuin vitiriin. Siis kasvoliitti suojelta. No en se mitään. Yksi pois. Punainen. Pois. Siellä on se naamioverkko suojan takaisin yksi. Se on meillä vielä. Kato vaan sitä ovea, että sieltä takaovesta ei tule ketään. Sä voit olla tuolla huoneessa tai sä voit olla siihen. Päästä on kiinni laita. Hello boys! Vittu, kai tuota hankkeen. En ole ihan varmaa. Vittu, lippu näin.